Ja me siirrymme tänne varsinaiseen kilpailuun. Ja tällä kertaa meillä ensimmäisen eläinryhmänä on hieman erikoinen joukkio, eli vajaahampaiset. Ja montakohan vajaahampaista te mahdatte tuntea? Ja tämä kuuluu myöskin vajaahampaisen tämä muurahaiskarhu, samoin kuin tuo muurahaiskäpy. Ja tämä kävelevä pärekatto on edellisten sukulainen. Nämä ovat täysin hampaattomia siis, mutta kieli on sen sijaan pitkä ja tahmea. Sillä on helppo pyydystää termiittejä termittikioista. Ihmisen paras ystävä ei välttämättä ole muurahaiskävyn paras ystävä. Muurahaiskäpy kun viihtyy parhaiten itsekseen. Ja tässä on tällä kertaa ensimmäinen kysymys. Nyt kun tuo koira saapuu tuolta ehkä hieman uhkaavin elkein, niin miten muurahaiskäpy puolustautuu tässä tilanteessa? Ja olkaa hyvä, nyt saatte käyttää näitä talon tusseja ja kirjatkaa sinne paperille. Ei ole vaikeata. Mikä on se keino, millä muurahaiskarhu, ei vaan muurahaiskäpy, selviää tuosta tilanteesta? Ja malttamattomana vastausvuoraan odottaa tässä ensimmäisenä Seija. Näytäpä meille vastauksesi. Kiertyy kerällä. Vai niin, eli se menee niin kuin suppuun. Joo. Ja Tapio, minkälaisen vaihtoehdon sinä siinä kehittelit? No, lyö sillä hännällä vai mikä takaosa se sitten onkin. Niin. Koira karkaa sen sileän tien. Joo, sillä sitten puolustaa. No niin. Ja Tiina, miten arvelit tuon muurahaiskävyn tässä menettelevän? Mä olisin veikannut, että se olisi mennyt johonkin koloon. Ahaa, silloin ilmeisesti pesä siinä lähellä ja se olisi päässyt sinne karkuun. Veikko? No minä arvioisin kanssa, että se menee kasaan jotenkin käärölle. Kääriytyy. Katsotaan tuo tilanne. Nyt tämä ei tosiaan ole muurahaiskarhulle, anteeksi, tämä ei ole muurahaiskävylle todellakaan uusi tilanne ja katsotaan, miten se tässä toimii. Koira on utelias. Ne ovat aina työntämässä kuonoaan joka paikkaan. No, muurahaiskäpy ei kylmä kuono miellytä ja se vetäytyy näin tosiaan käpypalloksi ja sitä mennäänkin aikamoista vauhtia. Tulipa tosiaan valittua oikea rinne. No, onneksi nuo käpymäiset suomut ovat kovaa sarveisainetta ja ne eivät sitä muurahaiskarhua vahingoita. Tai siis tuo pyöriminen ei sitä vahingoita. Ja tällä kierroksella päästiin heti niin kuin pisteiden jaossa alkuun ja kerälle kiertyjät ratkaisivat tilanteen oikein. Seijalle piste ja sitten Veikko myöskin, sinä sait pisteen. Noin. Ja